No niin, ja oikein hyvää iltaa pitkästä aikaa, tai no pitkästä ja pitkästä. Mulla jäi yksi video kuvaamatta, ja se johtui ihan siitä, että mä olin niin väsynyt, ja mä en ollut kotona tuossa muutamaan päivään, tai no yhteen päivään, yhteen kokonaiseen päivään, mutta niinä päivinä oli kaikenlaista menoa, ja en siis ehtinyt nukkumaan, ja koitin kuvata tuossa aikaisemmin videon, mutta mä olin niin väsynyt siitä, että siitä ei tullut yhtään mitään siitä kuvaamisesta. Joten pahoittelen hyvin paljon, ja joo, ja tänään on sitten vielä se, että ainakin käsittääkseni niille, joilla on ollut Telia käytössä, niin on ollut hyvin isoja ongelmia netin kanssa, eli siis tietyt sivut ei toiminut ollenkaan, Pleikka oli yksi niistä, ja mä äsken satuin just pääsemään sisään, niin mä en viitti lähteä täältä pois sen että jos tää nyt niin kuin lakkaa toimimasta, mutta joo, mennään päivän kontentin mukaan nyt, kun nämä selitykset on saatu pois. Mähän aloin kuulostaa ihan Misteri Jallulta tossa noin, sieltä tuli aina kaikki isot selitykset aina, että miksei videota ole tullut, mutta rest in peace Jallu, oli hieno FIFA YouTubettaja ja iso esikuva näissä hommissa ja tälleen näin, mutta tosiaan tänään on tullut Khalidou Koulibaly ja Goose Etil, Player of the Month SBC, ja sitten voidaan käydä tämä Pedro tässä läpi, mikä tuli muutama päivä sitten, mitä mä en käynyt videolla läpi. Ja aloitetaan nyt vaikka tästä Pedrosta, eli 4 tähden skillit, 5 tähden weak foot ja medium work rateit ja ihan ok statsit, siis niin kuin todella solidit statsit. Ja hyvin mielenkiintoinen osa niin kuin tästä lapusta on se, että kiihtyvyys on ihan maksimissa, mutta toi huippunopeus ei ole kovin iso. Ja muuten tämä lappu on kyllä todella hyvän näköinen, eli mä voisin kuvitella, että tämä on tähän alkuun todella hauska lappu käyttää. Mutta sitten taas veikkaan kyllä, että tämä jää aika nopeasti jalkoihin niin kuin tässä pelin kehityksen mukana. Ja sen takia mä mietin, että onko tämä nyt niin kannattava. Ja tällähän on hintaakin vähän 5 kuadia vaatii, 83, 84 ja 85. Ja muistaakseni tämä on noin 80k. Ja jos miettii, niin Dybala on noin 30k vähän alle. Ja sillä on niin kuin aika lailla samanlaiset statsit, ehkä vähän paremmat, mutta Pedrolla on toi 5 tähden weak foot, mitä Dybalalla ei ole, eli oikeastaan tässä pitää miettiä, että kuin hinnoittelee ton 5 tähden weak footin, että niissä ei muuten oikeastaan niin paljon mitään niin kuin eroa ollenkaan. Joten ei tämä mikään huono SBC ole, mutta en mä nyt tiedä. Ihan usko tähän alkuun, mutta veikkaan, että aika nopeasti vanhenee. Ja sitten mennään tähän tänä päivänä Player of the Month SBC:hin. Ja tosiaan tämä Koulibaly tuli niin kuin 6:lta ja Goostille 7:ltä ja nyt 8:lta ei sitten tullut muita. Mä olettin, että niin kuin tässä 8:lta olisi tullut taas joku ja sitten 9:ltä ja niin kuin niin edespäin, kunnes kaikista liigoista on tullut ne potmi SBC:t, mutta ehkä sitten huomenna. Eli aloitetaan tällä Goose-tilillä ja niille, joilla ei ole vielä mitään niin kuin semmoisia huippujengejä, niin tässä on oikein hyvä vaihtoehto, koska siellä Hollannin liigassa on hyvin paljon hyviä pelaajia. Ja 6.1 pitkä medium, tupla 3 tähden, ihan ok, siedettävä. Ja todella tasaiset statsit tällä oikeastaan niin kuin joka puolella, että ei tällä oikeastaan mitään huonoa. Ja sitten tuolla vielä toi stamina 96, eli tämä kyllä jaksaa sitten painaa koko pelin. Ja osa siis tämä osaa oikeastaan kaikkea. Tämä on niin sellainen hyvin köyhän miehen hullit. Mutta siis oikeasti en näe niin tässä niin mitään huonoa tässä lopussa oikeastaan. Hintakaan ei ole kovin paha, eli 83 kokonaisuus. Joten ei ollenkaan paha, ei ollenkaan paha. Ja sitten on tämä mielenkiintoisempi, eli Khalidou Koulibaly. Ja tällä on muuten ihan älyttömän hauska tuo juoksutyyli tässä pelissä. Siis se on ottanut yhdeltä lempääläiseltä mallia kyykkykävelemisestä ja siis oikeasti siis se on todella hauska näköinen se juoksutyyli tässä pelissä. Ja on muuten todella hyvä kine myös tässä pelissä tämä Koulibaly. Ainoa mikä ongelma on, niin linkit on kyllä vähän niin kuin vähäiset tälle, mikä on oikeastaan joka vuosi Koulibalylla se sama ongelma. Mutta 6.2 pitkä, medium high, omasta mielestä medium high on niin kuin CBL kaikista paras noista work rateista. Ja siis nopea, siis oikein nopea ja todella iso, siis todella hyvä, siis ei ole muuta sanottavaa, täydellinen puolustaja mun mielestä. Mä tykkään ainakin tämmöisistä kohtalaisen nopeista isokokoisista puolueista, oikein semmoisista niin kuin, mitä mä nyt näytän. Mä en saa itteeni näyttämään semmoisiksi kunnon voimanpesäksi, mutta voimakkaat ja isokokoiset puolustajat, ne on se mun juttu. Ja strength 96, niin se on just se, että
ei kovin paljon niin kuin iholle pidä mennä, niin laittaa sivuun sen pelaajan siitä. Ja oikein, oikein kova lappu. Ja itse kyllä mielelläni tekisin tämän, jos vaan linkkejä olisi jostain. Ja tämä on kyllä vähän kalliimman puolenenkin tämä SBC, nimittäin 83 skuodi, 84, 85, 87. Ja tosiaan, nyt vihdoinkin kun meille tuli niin kuin oikeita SBC:itä, niin mehän voitaisiin käydä näitä katselemassa täällä Footbinin puolella. Osaankohan mä enää vaihtaa itseäni sinne. Katsotaas, pahoittelen, että tässä menee ihan pieni hetki näin. Ja sitten vielä näin, eli täällä ollaan. Ja katsotaan nyt vielä ensimmäisenä. Mennään tuohon Players, ei Footbin kohtaan. Sitten on pitkä aikaa, kun mä oon käyttänyt tätä, että ei edes muistakaan enää, mutta Goose Tille 11K näyttää tämä. Ja tämä on semmoinen lappu, että tällä voi kyllä tehdä oikeastaan ihan mitä vaan. Ja mitä mä nyt sanoisin, kyllä mä nyt ehkä ihan ensimmäisenä katsoisin vaikka Engineä. Engine voisi olla ihan jees. 88 CM nostaa 88 kämiin jopa. Ja siis oikeasti todella hyvät näköiset statsit tämmöisenä, mutta jos haluaa sitten puolustavamman, niin ehkä sitten tämä Anchor olisi kova. Peissiä nostaa ja oikeastaan melkein kaikki statsit me nousee tuohon 80. Ja niin kun tällä on todella monta vaihtoehtoa, siis ihan mitä vaan niin kun tältä lapulta haluaa, niin tältä saa. Et niin kun, en mä tiedä, mä en oikeastaan osaa tähän sanoa mikä on sopiva, se on ihan niin kun sen mukaan, että mikä siinä sun omassa jengissä, niin kun, että mitä se kaipaa sinne keskikentälle. Mutta todella, todella hyvä, jos vaan menee jengiin, tämä näin. Ja Kalidou Koulibaly 167K, se on kyllä ehkä vähän kallis ottaen huomioon, että se Koulibalyn tavallinen lappu ei kovin paljon maksa. Eli tämä maksaa 21K ja noi stat boostit on niin kuin kahta kaikkiin plus passingiin plus 3. Ja tällä mä näen oikeastaan ainoa vaihtoehtona joko tämä Shadow tai Anchor. Ja ehkä mä menisin tällä Anchorilla mieluummin. Tuosta Shadowista ei niin paljon hyötyä niin kuin puolustukseen. Ja niin, ei tässä kohtaa enää ihan, tai vielä ihan niin, niin kuin pelkästään peissiä näille puolustajille pidä ottaa. Ja 92 puolustajaksi nostaa, eli oikein, oikein, oikein hyväksi. Ja niin, tällä hetkellä on kyllä siis todella monella säästettynä tätä SPC-kamaa, joten mä näen, että ei kellään pitäisi jäädä ainakaan siitä kiinni, että ei olisi niin kuin vakaa tehdä näitä, mutta sitten taas miettii mitä muita potmeja sieltä on tulossa ja mitä muita tulevaisuuden SP sieltä on tulossa ja mitä niin kuin kaikkea muuta tämmöistä. Esimerkiksi Haaland ja Mappe, niitä ei ole näkynyt vieläkään, mä en tiedä aikooko ei julkaista ne, musta tuntuu, että niitä on vähän pakko julkaista ne, koska ne on yhteistyössä niin kuin Fifan kanssa, niin se on hyvin mielenkiintoista nähdä sitten, että missä hinnoissa ne menee. Ja muutenkin tää on kyllä hyvin outo peli tähän mennessä, koska siis niin kuin just niin kuin katsotaan täältä vaikka Haaland, siis pelin ihan yksi huippuhyökkäjiä, 35K. Siis tän hinta on laskenut ihan älyttömästi. Toinen pelaaja, mikä on täällä niin kuin ehkä suosituin tässä pelissä, niin Lukaku, 25K. Siis nämä hinnat on ihan samanlaisia kuin viime pelin niin kuin siinä lopussa, mitkä oli niin kuin ihan älyttömän halpoja. Ja mun mielestä on vähän huolestuttavaa tällä hetkellä, että mihin suuntaan tää on menossa. Koska nämä halvat kultapelaajat tai nämä huippukultapelaajat on niin halpoja, että niin kun, onko siinä mitään ideaa enää sitten mitään niitä spessulappuja lähtee ostamaan kalliimmalla, kun kuitenkin nekin tulee maksamaan enemmän, niin miten tämä niin kun tästä menee eteenpäin. Koska kyllä tämmöisellä Lukakulla ja Haalandilla, niin kyllä niillä pääsee niin kun hyvin pitkälle asti ilman, että niitä pitää niin kun upgradeata, joten eletään hyvin mielenkiintoisia aikoja. Ja voitais kyllä tosiaan se Pedrokin vielä katsoa, mensin melkein sen unohtaa. Se on ihan mielenkiintoinen lappu kans kattoa. Ja 88K SPC, eli noin 80K niin kuin sanoin. Ja mitähän tälle keksittäis? Kyllä mä sanoin sitten, Marksman tulee mulle kyllä heti ensimmäisenä. Ja longsuit on tässä pelissä todella hyviä, ja tässä nostaa tällä longsuit 96, finishing 94, eli boksin sisältä ja boksin ulkopuolelta olisi sitten todella kova tää. Ja ottaen huomioon, että on tää kova kiihtyvyys, niin se on todella hyvä siellä anteeksi nyt, että on nähdä kunnolla tuolla näitä kokonaisuuksia, paitsi että nehän on vaan suuntaa antavia, mutta kuitenkin, niin se on siis Pedro on siitä hyvin hyvä, että boksin lähellä se kiihtyvyys on todella hyvä, ja koska täällä on dribbling myöskin hyvä, ja toi noin neljän tähden skillit, niin
pääsee helposti sillä boksin sisällä tekemään taikoja, ja sit jos ei vaan pääse sinne boksin sisään, niin myöskin pystyy sitä vaan tuolla longshotilla laittaa sisään oikealla jalalla sopivasti vasemmalta tulee, ja sieltä boksin kulmalta, niin sieltä vaan laittaa finessen takakulmaan tai ihan tavallisen voimashotin, niin pallo on pömpelissä, joten näkisin, että jos jengiin menee, niin kyllä mä sinänsä suosittelisin tämän tekemään, kyllä kuitenkin tällä ainakin kuukauden kaksi vielä selviää ihan hyvin, joten joo, mutta ei kai tässä muuta, toivottavasti tuli kaikki sanottua tässä, ja pahoittelen siitä, että jäi se yksi video tosiaan siitä välistä, ja joo, mä koitan kyllä niin kuin sille tulisi aina se video, ja myöskin tätä tilaajaa on tullut ihan älyttömästi, siis 100 tilaajaa lisää on tullut siitä, kun FIFA 22 on tullut, mikä on ihan niin kuin siis, niin kuin en tajua, miten, mistä te olette löytänyt mut, mutta olen hyvin kiitollinen siitä, että te olette löytänyt mut, ja ihmeessä saa laittaa myöskin muutkin tilaukseen kanavan, jos kontenttikatsaukset kiinnostaa. Ja joo, kiitän hyvin paljon katsomisesta, ja ei muuta kuin vaan sitten vaan, että hei hei!